Tällä kertaa mennään käymään Videodome-elokuvadivarissa, joka aukeaa siis huomenna meille tänne Turkuun. Meikäläinen pääsi päivää aikaisemmin katsomaan, millainen paikka oli ja vähän kuvailemaan videoita. Ja mennään käymään sisällä ja katsomassa, miltä siellä siis näyttää. Eli tällaiselta täällä näyttää. Pieni liiketila, mutta paljon leffoja. Löytyy DVDtä ja sieltä löytyy Blu-rayta täällä ja sitten on vielä ikkunan edessä hyllyä ja sitten tosiaan avajaistarjouksessa löytyy sitten kaiken näköistä vielä. Tosiaan tää on just huomenna avautumassa, joten tää näyttää tietenkin ehkä jonkun mielestä vähän tällaiselta keskeneräiseltä, mutta varmasti tulee muutoksia olemaan lähiaikoina ja viikkoina, kuukausina. Täällä on paljon edellisen elokuvadivarin jäämistöä. Eli pääasiassa täältä löytyy Suomi- ja Nordic-julkaisuja, mutta on kuulemma tulossa myös importtia, Arrowta ja muuta mahdollisesti. Ja jos joku haluaa oikein jotain tiettyä, niin voi vaikka kysellä omistajalta sitten jotain tiettyä julkaisuja, niin josko sellaisen mahdollisesti saisi. Tosi hienoa oli päästä vähän etukäteen tutkimaan, mitä löytyy, niin ei ole niin paljon porukkaa välttämättä, mutta käydään ihan läpi, mitä kaiken näköistä täältä löytyy. Käydään vähän pikaisen. Tässä on lastenleffoja, löytyy Disneyt ja Pixarit ja muuta. Scorsesen hiukan. Löytyy vaikka mitä. Siellä on oikein Paavisliivellä toi Leijona kuningas. Hyvä käydä vähän läpi, mitä löytyy. Voi olla, että nää niin kiinnosta teitä nää lastenleffat, animaatiot, mutta kyllä jotain saattaa nää kiinnostaa. Tai vaikka sitten ostaa omille lapsilleen. Ja katsotaan, löytyisikö täältä jotain sit itselleenkin kenties kiinnostavaa. Katsotaan vähän tuolta. Mitä löytyy? Tää on just siitä hyvä kanssa, että pääsi kuvaamaan ennen kuin aukeaa, niin on tilaa tehdä. Ettei vaan oo hiukan ahdasta muuten koittaa täällä alahyllyjäkin päästä vähän tonkimaan ja niin poispäin. Hypätään tänne Blu-rayn puolelle. Toimintaa, skifiä. Siellä on Marvel-leffaa. Aleksanteri. Hunting for Strauma. Ei mitään käry. Paljon on tietty leffoja, mitä ei oo ikinä kuullutkaan. Mut sit löytyy Ben-Hur, niin taas uusi versio. Sieltä löytyy Lamb Choppi. Vuokrajutut on joidenkin mielestä aina no, mut sieltä löytyy sama vuokrana ja sitten on toi Nordic-julkaisu. Ei pahintakaan. Jos haluaa itselleen. Toi on vähän halvempi, jos sen kelpuuttaa. Paljon tietty
leffoja, mitä löytyy iteltä. Siellä on mulle Casino Royale-leppäri otteeseen erilaisella PlayStation-tarralla. Ja mitä ostoksilla ne, jotka PlayStation-tarroja keräilee. Ja sieltäkin on vielä yksi ilman tarraa. Nordic-julkaisuna. Muuten oli Suomi. Siellä on ja Tuntematon sotilas. 300. Siellä on Kubrickia 2001. Nordic-julkaisu siitä. Unstoppable. Se on britti-julkaisu, mutta suomi-tekstit ilmeisesti. Kaappaus merellä. Undersea. Underworld. Varesta. Siellä on uusi Deadpool ja Wolverine-leffa tulossa, jos joku haluaa vähän Wolverinea. Siinä on hyvä hinta tuo Wolverine. Jaha, ruotsikansilla. Avainpapu. Ei ku... Joo. Ja vähän Nightmarea. Elijah Wood. Man of God. Mitään tietoa. One chance. Piinävä Paperboy. Kyllä täältä on vaikka mitään leffaa kyllä. Ja hyvät hinnat. Hinnat löytyy. Tää on hyvä hinta. Sanoisin 7,5 Suomi-julkaisu. Rain Over Me. Tässä oli 6, mutta olisiko tuolla ollut sit 4 eurolla. Samainen Suomi-julkaisu. Ei, sieltä löytyy Heittimistä kauniin ja apuväntäleffaan. Terveisiä vaan Temoselle, jos kattelet. Stamp the Yard. Onkohan mulla tää? Ja hyvä hinta. Mietitään. Brosnania. En tiedä. Ehkä. Keanu leffa. Se oikeastaan tiedä mikä sekin mahtaa olla. Unelmien pelikirja. Hitoisa leffa. 7 elämää. 2,5 euroa. Suomi-julkaisu. Hyvä hinta. Rööperi. Joo. About Time. American Sniper. Aina yksi suosikki leffojani. Australia. Suomi-julkaisu. Kellopeli appelsiinista. Nordikki. American Beauty. Enkelitelemon. Kaiken se kestää. Iltapäivä Toskaanassa. Keinottelua. Tää on tosi
tosiaan on hyllyissä leffoja vaikka kuin, mut sitten on myös takana vähän, että pienet tilat, mut kaiken näköistä varmasti löytyy. Löytyypi sitten ehkä takakattos. 8 tuntia. Nordic-julkaisu. On itse asiassa pitänyt katella noin taas pitkästä aikaa. Beverly Hills leffoista jäi semmonen fiilis. Ei täällä ehkä kokonaan saa katsottu. Käyty läpi mitä kaikkea on, mut jos nyt ainakin käydään vähän tätä Blu-ray-hyllyä läpi ja sitten vähän yleissilmäys noista DVD-leffoista sitten. Ei havitti koko iltaa olla häiritsemässä, jotta saadaan kaupan avajais kuntoon. Laittakaa ihmeessä kommentteja, jos joku mielenkiintoinen löytyy tai aiotteko tulla heti käymään huomenna tai avajaisviikonloppuna. On tosiaan maanantaista lauantaihin auki aina ja hiukan vähemmän tietty lauantaina kuin arkena, niin kuin kaikki muutkin elokuva kaupat, divarit, mitä meillä täällä on. Sielläkin. Jaha. Olisiko pitänyt pistää tänne? Kertaa hyvää tämä. Paljon kyllä semmosia. Aina löytyy jotain, mitä ei ole ikinä kuullutkaan. Ja se on aina kiva. Tai ehkä jotain, mitä on etsinyt pidempään. Haekkyttä kakkona. 7,5. Anchormania ja ystävänpäivää. Kuten sanottu, täällä oli komediat. Nää oli niinku komedia-leffoja, millä vähän sekaisin. Ja sitten on draamat ja thrillerit ja toimintaskifiet. Kyllä on ihan niinku laitettu. Mä voin käydä vähän sekaisin tässä läpi, kun menee tavallaan poikittain. Yritän muistaa, että jäinkö mä just tähän hyllyyn. Videosta saattaa hiukan tulla pitkä, kun käy näin läpi, mut ei anneta sen häiritä. Saatte vähän hyvän tämmösen yleiskuvan, mitä kaikkea löytyy. Hyvä leffa. Tuo on julkaisu. Sieltä löytyy suomenkielisiä leffoja tai suomalaisia leffoja ja yhtä sun toista. Kummelive.
pitäisi hyllyä saada, mutta se on vaan niin huono leffa, että ei ehkä pysty. Tietty jossain kohtaa se on pakko ostaa. Jotta kummelikokoelmakin on täydellinen. Siellä on vähän Star Trekkiä. Pitäis niistäkin joskus päivittää. Löytyy DVDllä noin ekat vaan. Itse Ready Player One. Mä oon tästä halunnut aina semmosen. Tässä on 4 koona kyllä hyllyy. Se on niitä puuttuvia Scorsesen leffoja. Puuttuu oikeesti joku 2-3 Scorsesen leffaa. Scorsesen Spielbergin leffaa. Sitten on kaikki. Ja ne on noin muutama uusinta. Ready Player One ja puuttuuks muuta sitten? No joo. Ei ajatus kulkenut loppuun asti. Muutama uusi Fablemans ja West Side Story. Siinä on varmaan ne puuttuvat. Semmosta. Jos sit hiukan katsotaan, mitä on tässä. Tullaan ovesta sisälle, niin oli heti nää tämmöset tarjousleffat. Eli siellä on lastenleffoja tarjouksessa. Sitten oli komediat ja draamat ja toimintaa, kauhua. Kun saa käydä läpi. Katsotaan vaan tosta ihan päältä. Ei viitti hirveästi liikutella. Siellä on DVDtä. Vaikka ja kuinka. Ja täällä oli vielä kauhutkin tarjouksessa. Aina hyvä. Niille, jotka kauhuleffoista dikkaa. Täältä löytyy kaiken näköistä. Sitten ihan DVDllä tosiaan. Nääkin on laitettu genreittäin tänne hieman ja sieltä löytyy. Mennäänkö hyllyttäin? Jos on jotain, mitä porukka haluaa ostaa, niin voi tästä vähän vilkasta ja tulla sit itse käymään. Ehkä mennään vähän nopeasti näitä läpi, niin ei ihan koko päivää kestä tää video. Sit voi tulla joku muu päivä katsomaan lisää, kuvailemaan seuraavat videot ja jokainen voi itse tulla katselemaan sitten, mitä löytyy, jos tästä videosta jotain hauskaa löytää.
Täällä oli draama ja thrilleri. Moni varmaan tietää tutut hyllyt edellisestä Turun elokuvadivarista. Niin kuin myös moni leffa sieltä vanhan liikkeen jäämistöstä. Omistaja valitettavasti menehtyi. Hienoa, että oli niin kuin siinä mielessä jatkaja löytynyt, joka sitten jatko vähän omalla ideallaan ja omalla twistillä sitten. Saatiin Turkuunkin leffakauppa. Kun meillä on vaan se yksi ollut aiemmin ja se kun lopetti, niin ei oo tosiaan ollut muuta kuin nyt sitten tämä taas. Ja aika hyvä juttu, vaikka suoratoistopalvelut tietty nykyään on, mutta monta leffan keräjää löytyy, joka haluaa leffat fyysinä hyllyyn. Ja suoratoistopalveluista kun leffat poistuu, niin mistä sen sitten muualta löytää kuin fyysisenä levynä. Niin hienoa, että löytyy meillä Turussakin taas leffakauppa. Tosiaan huomisesta alkaen, niin kuin sanoin jo varmaan. Eli tänään tästä videon toivon mukaan saan nopeasti julki, niin voitte katsastaa ja tulla sitten huomenna vähän pidemmältäkin käymään. Tosiaan täällä on avajaistarjoukset huomenna perjantai ja lauantaina. Oliko se niin, että osta 2 ja saat toinen sitten ilmaiseksi? Oliko se noin tarjousleffat nimenomaan sellatti? Sellatti, et ei ehkä ihan koko valikoima. Pitää vielä. No kattokaa Instasta. Tän sivulta löytyy. No niin. Ja taas vähän yleisilmettä ja käydään katsomassa tuolta. Mennään vaikka tähän suuntaan vähän vilkkasen vielä. Siellä on tarjouksessa leffoja. TV-tarjouksessa ja komediat tuolta löytyy ja sitten tosiaan vähän kauhuleffaa ja kyllä täältä löytyy vaikka ja mitä. Näissä hyllyissä löytyy sit aina takkaa vähän lisää. Pitää käydä kurttimassa oikein. Kaikki on sellaisia, että takana on se toinen pino leffoja näissä hyllyissä vielä. Eli hyvin tilaa hyödynnetty. Ja täällä on sit vähän myös Blu-rayta, kun ei oo mahtunut välttämättä löyty kauhut tänne vielä erikseen. Muutaman kerran. Ehkä käydään tää vähän nopeammin läpi. Mitä kaikkea on?
vähän sinistäkin tarjouksessa. Sitten löytyy kaikki musiikkiaiheisia leffoja. Täältä ja tähän sarjaan. Tänne on tulossa lisää vielä. Kaiken näköistä. Siellä on vielä sarjat tarjouksessa. Siinä on kaudelle hyvä hinta. Siellä on dokumentteja tarjouksessa ja olisiko täällä sitten kyllä dokumenttileffoja. Hyvä määrä. Ja sieltä ja vähän stand-upiakin ja jaha. Sitten mennäänkin viimeinen hylly. Ei oo ihan lapsille. Ei näytä YouTubessa sitä ehkä mitä sieltä löytyy. Mut tämmönen oli kierros Turun uudessa elokuvadivarissa. Videodome löytyy melko läheltä, missä edellinenkin oli, joten tulkaahan ihmeessä käymään heti huomenna. Mahtava. Hieno paikka ja odotan mielenkiinnolla, millainen tästä tulee, mitä kaikkea omistaja tänne vielä löytää lisää. Ja pistää kuuleman mukaan saattaa olla, että tulee kaiuttimia, mistä tulee sitten leffa soundtrackeja ja ehkä joku telkkari, mistä jotain elokuvaa pyörii. Ja varmasti lisäleffoja paljon tulee. Tuollakin näkyy laatikoita vaikka kuinka jemmassa. Pieni takavarastokin löytyy, missä sitten lisää leffoja tuolta perältä, joten paljon on kyllä varmasti tulossa lisää ja myymällä päivittyy aina sitten tietyn aika-ajoin. Tää on tosiaan just aukeamassa ja pikkuhiljaa tästä tulee varmasti kaiken näköinen. Tää on just tämmönen kompakti tila ensi alkuun ja jos tää hyvin menestyy, niin jatkoa saattaa olla luvassa. Niin sanottuja jatko-osia. Isompia liikkeitä tai toisia liikkeitä. Voi tietää. Lähdin just kotiin ja täytyy vielä mainita oikeasti tosi iso shoutoutti. Tosi hyvä paikka. Videodome on hiukan pieni, ahdas. Siellä ei ole kuitenkaan liikaa leffoja esillä tällä hetkellä ainakaan. Eli siellä on helppo etsiä niitä. Joissain hyllyssä oli jo se 2 hyllyllistä leffoja, tai niinku 2 riviä, eli takkaa sai hiukan kaivaa, mutta se on vielä ihan niinku doable, eli pystyy ihan vielä tekemään. Sen lisäksi lisämainintana omistaja on tosi mukava. Omistaja on tämmönen herra, joka on niinku asunut Jenkeissä tai syntyjään sieltä, joten todella mukava. Hänen kanssa on tosi mukava jutella. En ole varmaan puhunut englantia noin paljon kuin nyt. Me varmaan tunnin verran juteltiin vähän niitä näitä leffakaupan perustamisesta ja mitä siihen liittyy ja niin poispäin. Ja hän tosiaan oli tämän aiemman Turun elokuvadivarin jäämistön ostanut itselleen. Ja kun hän oli kuullut, että tämä omistaja oli kuollut, niin hän sitten niin vaimon rohkaisemana päätti ottaa yhteyttä
tämän omistajan lapsiin ja niin kuin, että mitä niillä tekee ja pystyykö ostaa. Ja hän sanoi, että niin kuin meni monta kuukautta ennen kuin se homma saatiin rullaamaan, mutta sitten hän sai ostettu siellä niitä leffoja, ja sitten hän oli muualtakin ostanut ja näin, ja sitten oli mukava kuulla, mitä hän suunnitteli sen liikkeen kanssa, millaiseksi hän niinku ajattelee, että se tulee, mitä hän sinne suunnittelee, ja sitten niinku sellaisia niinku asioita, että esimerkiksi nyt kun siellä on myynnissä Nordic ja Suomi-versioita, niin hän myös aikoo tuoda sinne tuontiversioita. Hän suunnittelee tuovansa sinne myyntiin Arrow-versioita ja niin kuin indikaattoria, tällaisia julkaisijoita. Mutta sen lisäksi me just puhuttiin, että mulla on kaveri, joka tykkää kerätä premium-julkaisuja aina, joten hän sanoi, että sekin on mahdollista, että hänellä on tosi hyvät kontaktit jenkkeihin, mistä pystyy sitten niinku tilaamaan. Et ihan kannattaa vaikka mennä juttelemaan hänelle, jos joku tietty leffa, minkä haluaisi jonkun tietyn version, niin hän voi yrittää selvittää, että onko semmoinen niinku saatavilla ja voisit käydä hakemassa sitä kautta. Ja siis mä olisin oikeasti voinut viettää aikaa siellä tunteja. Ens niinku katsomassa niitä leffoja, mitä kaikkea löytyy, mutta ihan vain juttelemassa omistajan kanssa. On todella mukava jutella hänen kanssaan ja aion mennä ehdottomasti käymään useamman kerran. Ja sanoinpa myös, että jos lähtee hyvin liikkeelle ja tarvit jonkun toisen sinne apukädeksi niin sanotusti, niin meikäläinen on heti vapaaehtoinen lähtemään. Että aina halunnut pyörittää leffakauppaa, niin se olisi unelmien täyttymys. Mutta katsotaan sitten seuraavaksi vielä vähän mitä mä sieltä ostin. Eli tottahan toki muutamat leffat piti ostaa myös. 4 Blu-ray-leffaa, mitä ostin. Siis todella paljon leffoja, mitä mulla tietty on, joten niinku vaikeet. Ja ei ihan sit semmoista niinku, ei ihan mitä vaan nykyään viittii aina ostaa, vaan mielellään sellaisia mitä kattoiskin. Mullahan ne edellisetkin leffakauppojen kaikki leffat kattomatta ja näin. Salvation Boulevard tuli ostettu 5,5 euroa. No joo, tää menee ehkä siihen vielä, että on vähän semmonen, että en tiedä, että millainen leffa, että onko tää vähän semmonen perusleffa. Mutta ostin ihan vaan, kun ens katoin, että onko mitään sellaista myytävää, tai siis ostettavaa siellä. Ja tässä kiinnitti silmään Pierce Brosnan, Jennifer Connelly, Ed Harris, Greg Kinnear, Marissa Tomei. Ja ilmeisesti tää on jonkunlainen uskonnollinen satiiri, niin kuin takakansi kertoo. Suomen julkaisu siis, elokuva vuodelta 2011. Ei mitään käryy, mutta sitten kun mä aloin niinku tutkimaan mun kokoelma tuolta sovelluksessa, missä lukee, niin mulla on ilmeisesti DVD:llä tää leffa hyllyssä. Vaikka en ole ikinä niinku edes, en ole kuullutkaan ikinä, mulla on tää leffa DVD:llä, että joo, mutta 5,5 euroa, ihan hyvä hinta. Sitten, näitä tietty videollakin vähän näitte ehkä, niin Eddie Murphy, Nick Nolte, 48 Hours, 48 tuntia. 7,5 euroa. Ei paha hinta. Tää on Nordic Blu-ray. Ei tästä oo Suomi-julkaisua varmaan tullutkaan. Eli nyt ihan väärässä on. En ainakaan muista, että olisi Suomi-julkaisua tullut. Mutta 7,5 euroa. Ja tosiaan, nyt kun mä katsoin Beverly Hills Kyttä-leffat, no ykkösestä 4, mutta varsinkin niinku just ekat, niin mulla tuli heti mieleen, että pitäisi katsoa pitkästä aikaa 48 tuntia. Eddie Murphy, Nick Nolte, mä en oo tätä vuosia nähnyt. Mä oon varmaan teininä tän joskus nähnyt, joten oli pakko ostaa tää nyt hyllyyn ja päästä katsomaan. Eli 2. osa puuttuu nyt, mutta on paha eka ainakin mistä aloittaa. Sitten kattelin vielä vähän kuvaamisen jälkeen, niin pari pisti silmään. Toinen oli Ed Harrisin tähdittämä Walker. Leffasta ei sinänsä mitään tietoa. Richard Masur, Peter Boyle ja Marley Matlin näyttäisi olevan ja film by Alex Cox. True story. Ei oikeastaan mitään tietoa. Tää on tämmönen historiallinen draamaleffa, jonkunlainen länkkäri. Ja mikä minulla myy tän on Ed Harris ja sitten tää
Mies mustissa tulee niin paljon mieleen Westworldi, mikä tietty on tästä paljon uudempi tuotos. Tää on tullut joskus 80-luvulla ilmeisesti. Niin tuli vaan hänen tästä mieleen sama niin kuin, että onko tää samantyylinen Men in Black mies mustissa, niin mä päätin, että pakko testata millainen tää on. Ja tää on Nordic-julkaisu. Hinta oli 10 €. Et pikkusen kallis ehkä, jos miettii. Uusi leffa. Mulla on semmoinen epäilys, että onko tää Blu-ray suht uusi. 2021. Eli tää on ihan pari vuotta vanha julkaisu. Niin senkin takia ehkä hinnat vähän ylhäällä vielä. Ja sit toinen mitä mä ostin on legendaarinen Appaloosa. Siis tää vanhempi versio. John Saxon, Marlon Brando, Antoinette Comer ja film by Sidney J. Furie. 10 € myös tästä leffasta Blu-ray ja tosiaan Nordic-julkaisu myöskin. Ja niin mä ajattelin, että hitto vielä legendaarinen 60-luvun Marlon Brando länkkärileffa. En ole koskaan nähnyt myöskään, mutta ajattelin, että hei, ois kova nähdä joku taas niin kuin näitä tämmöisiä vanhempia Marlon Brando-leffoja, vanhempaa westerniä, mitä en ole nähnyt, niin ajattelin, että hei, vois sen katsastaa. Ja tässäkin koko tää, näin ainoastaan tää 48 tuntia, sen mä oon nähnyt joskus aikaisemmin, 20 vuotta sitten tai jotain, ylikin ehkä tässä kohtaa, niin ei mitään muistikuvaa koko leffasta, niin sen takia hyvä, mutta kaikki muut on näkemättäkin vielä, niin ajattelin, että mikä jottei. Ja se, että nämä leffat, nämä kaksi, nämä on tosiaan uudempi, pari vuotta vanhoja julkaisuja, nämä Nordic Blu-rayt, mutta mä ajattelin, että kyllä mä maksan mielellään sit hieman enemmän semmoista leffasta, mikä mua kiinnostaa nähdä, kuin se, että mä ostan muutamalla eurolla kasan leffoja, mitä mä todennäköisesti en koskaan kato. Mulla alkaa olemaan tässä kokoelmassa kuitenkin melkein 4500 leffaa, ja siellä on pari tuhat varmaan katsomatta, ja osa saattaa saada sitten välttämättä koskaan katon, niin kyllä semmosia pitää ostaa enemmän, mitä mä aion joskus edes kattoo. Vaikka Salvation Boulevardin nyt voi olla, että jää vähän, mutta nämä ainakin kiinnostaa heti nähdä. Ja hintataso oli tosi hyvä. Siellä oli vähän vaihtelevaa, olisi pitänyt kysyä ehkä myyjältä, en kehdannut, että minkä takia joku leffa saattoi olla siellä useamman kertaan, niin minkä takia hinnat oli muutama euro, niin kuin muutaman euron erojakin niissä hinnoissa. Että oliko sitten paremmassa kunnossa julkaisu, kotelo tai levy tai jotain, että miksi näin, mutta päällisin puoli aika hyvät, hyvissä hinnoissa, että ne mitä mä katsoin, niin ei mikään ollut varmaan 10 € kalliimpaa, että aika hyvissä hinnoissa. Siellä oli tosiaan tarjouksia, mitä siellä oli leffoista ja importteja on tulossa Arrowta ja niin poispäin, muita tämmöisiä parempia julkaisijoita niin sanotusti, Criterionia ja muuta, niin on tulossa jossain kohtaa myyntiin. Ja muutenkin mä kävin päivää ennen, siis kun toi se aukee huomen, nyt kun tää video tulee ulos toivottavasti ihan just, niin huomen aukee, niin se on vasta niin sanotusti, voisiko sanoa, että tää on versio 1 tästä kaupasta. Et kaiken näköistä myyjällä oli sinne tulossa kaiken näköistä, ja Maltan tuskin odottaa, että pääsee sinne uudestaan käymään. Sanotaan, ei ehkä ihan heti, niin kuin, jos vaikka syksyn puolella sitten katsoo, että onko kauppaan tullut muutoksia, onko isompi valikoima ja erinäköistä. Ja ehkä kuvata sitten taas uutta videoa, millaiselta siellä näyttää. Mutta hei, tämä oli tämmöinen niin ensimmäinen vilkaisu, millä se näyttää heti, kun se aukeaa tai just ennen kuin se aukeaa. Ja laittakaa kommentteja. Mitä mieltä te olette? Leffakauppa tänä päivänä. Kuinka hyvät chanssit on, että pärjää? Kuinka kovia fyysisen elokuvien ostajia te olette? Kiinnostaako mennä kattoo uusi kauppa? Jos asut Turun alueella, Varsinais-Suomessa, tai miksei vähän kauempaa, niin aiotko mennä käymään nyt heti tässä avajaisissa? Siellä on
pienet avajaistarjoukset tietty, mutta kiinnostaako käydä katsomassa uutta leffakauppaa, käydä vähän tukemassa, koska tänä päivänä oikeasti tämmöiset kuin elokuvakaupat, elokuvadivarit meillä Suomessa, ne on aika kuolevaa lajia ja hienoa, että joku oikeasti uskaltaa avata tänä päivänä vielä sellaisen, koska nämä yleensä mitä täällä on ollut, niin ne on ollut pystyssä joku 40 vuotta tyyliin, niin sit kun tänä päivänä 2020-luvulla aukeaa, niin sehän on aikamoista, mutta tosi hienoa ja mä odotan innolla, että mä menen katsomaan sinne, miltä se näyttää seuraavan kerran ja juttelemaan omistajan kanssa. Tosi mukava. Ja niin suosittelen myös, että jos on semmoinen fiilis, että jos teitä jututtaa, te haluatte jutella leffoista, niin käykää juttelemaan omistajan kanssa. Hän ymmärtää kyllä suomea, mutta englanti on helpompaa, joten meikäläinenkin englanniksi jutteli, niin mutta on tosi mukava. Hänen kanssaan voi jutella ja hän on nähnyt yhden suomalaisen leffa, niin käykää hänelle suosittelemassa teidän suosikki suomalaisia leffoja. Voitte laittaa kommentteihinkin, niin mä vinkkaan hänelle, että käyppä lukemassa sitten vaikka kommentteja tai laittakaa Videodomin someen vaikka hänelle suosituksia niistä. Ja sinne voi myös laittaa sitten muitakin terveisiä. Niin joo, ja hei, unohtu mainita. Videodomi on myös avaamassa verkkokaupan jossain kohtaa. Eli hänellä on suunnitelmat siihen, että hän yrittää avata verkkokaupat tai ainakin huutonettiin pistää myös leffojen myyntiin. Mutta yrittää oikeasti niin avata myös oikein verkkokaupan sivustolle, niin sitä kautta myös pystyy käymään sit jossain kohtaa varmasti ostamassa leffoja ja sarjoja. Ja häneltä voi tiedustella kaiken näköisiä, että onko leffoja tai löytyykö. Ja hän yrittää sitten sellaiset sinne tietty saada. Ja vähän enemmän tuontiversioitakin häneltä pystyy tilaamaan, ja niitäkin oli myyntiin tosiaan tulossa. No joo, se siitä. Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos pistä kanavatilauksen muistoskellosta päälle. Näitä aina, koska tulee uusia videoita ja sen lisäksi auttaa kanava kasvamaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle. Sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi ja sieltä saa erikoismainintaa esimerkiksi tohon nimen, kun on kanavan jäsen ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita. Näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon täällä leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tila- ja tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttut. 0,99 € kuussa tai 2,99 € kuussa, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Ja niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat kymmenet sentit sitten tähänkin suuntaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette niitä laittaneet. Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisääntuottajia, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffa- ja sarja-aiheista. Ja jos taas haluat ostaa fyysisiä leffoja, niin suomikassu.fi verkkokaupasta voi käydä ostamassa itselleen 4K:ta, DVDtä, Blu-raytä. Siellä kun käyttää koodia Leffahullu, saa 5 € alennusta, kun ostaa yli 60 €. Mikä se mukavampaa? Pikkualennus ostaa leffat ja sarjaiset fyysinä hyllyyn, koska koskaan ei voi tietää, koska kun suoratoistopalvelu lähtee muokkaamaan leffoja, poistamaan niitä valikoimastaan. Usein kuvan ja äänenlaatu kärsii, koska suoratoistopalvelun bittivirta ei riitä. Kun leffa on fyysinä hyllyssä, siinä on paras mahdollinen kuvan ja äänenlaatu ja silloin niin kuin tietää, että varmasti saa laatu. Sen lisäksi fyysinen leffoissa on esimerkiksi
bonusmateriaaleja elokuvan tekemisestä. Ostat jonkun erikoisjulkaisun, tyylikäs steelbook vaikka, tai premium-julkaisu, niin tulee kaikennäköistä lisähärpäkettä myös mukana, magneetteja, julisteita, kirjasta, vihkosta sen leffan tekemisestä, kaikennäköistä muuta mukavaa. Sen takia fyysinen formaatti on aina jees. Noniin, tää oli Leffoilu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.